No niin, nyt taidetaan olla livenä ja näkyä ja kuulua, toivon mukaan. Oikein ihanaa maanantai-iltaa ja terveisiä Oulusta. Niin. Me istutaankin täällä Oulussa hotellissa ja Skandikin sohvalla. Ja meinasin juuri sanoa, että voisiko joku kommentoida sieltä, kuuluuko meidän ääni ihan hyvin, pelittääkö tekniikka. Eli tämä on tämmöinen LiveStorm-järjestelmä, minkä kautta tämä verkkoluento pidetään. Tuota löydättekin chat-kentän. Kiitos, siellä kuitettiinkin meille, että kuuluu ja näkyy hyvin. Hyvä. Siinä kuuluu sitten chat-kentän, niin mielellään kuultaisi, että mistä sohvalta tai nojatuolista tai ehkä lenkkiluureista tätä verkkoluentoa kuuntelet. Mistä päin Suomea? Löytyykö toisia oululaisia kenties? Tai onko joku meidän kotikonnuilta Pirkanmaalta tai... Kyllä. Pääkaupunkiseutulaisiakin linjoillani. Miltä alueelta olette siellä kuulolla? Sieltä tuli Nikalta. Joo. Kuusankoski, Kouvola. Jyväskylä, Järvenpää ja Hesa. Kajaani ja Pyhäjärven. Joo, minunkin. Salosta päin. Onpas teitä sieltä monesta kunnasta linjoilta. Yes, kyllä. Hei, tosi ihanaa, että olette ottanut näin. Onko tämä nyt sitten joulun alusviikko vai? On. Ajan tälle verkkoluennolle tärkeän teeman parissa. Kyllä, tervetuloa kaikille. Ja tosiaan ollaan tässä vähän tämmöisen yhdessä olemisen teemalla ja ääressä, koska nyt tosiaan se joulu sieltä tulee ja ihan tietysti muutenkin tätä teemaa voi miettiä, että mistä se hyvä mieli tulee semmoisessa yhdessä olemisessa ja eri sukupolvet kun kokoontuu, niin mistä sitä hyvää mieltä voi sitten ammentaa itselle ja toisille. Ja sitten toisaalta myös se, että jos ei kauheasti ole sitä perhettä ja sukua, niin mistä sitä sittenkin vois ammentaa, niin siitä koitetaan tänään vähän tässä jutella ja mielellään kuullaan myös teidän ajatuksia, että voitte sinne chattiin laittaa, jos teilläkin on hyviä ajatuksia ja kokemuksia, mistä on ollut sillä iloa. Ja hyvä tässä kohtaa muistuttaa, että tämä webinaari tallennetaan. Tulee löytyä meidän YouTube-kanavalta tämänkin jälkeen. Ja ajateltiin, että tuommoinen 3 varttia on varmasti tässä kohtaa. Hyvä, hyvä pituus, niin pyritään päättää siinä varttia vai. Kyllä. Hyvä. Ja ketä me ollaan, niin lyhyesti sanotaan, eli mä olen Anne Kuusisto ja työskentelen Sydänliitossa tässä neuvokasperhetoiminnassa. Ja teen myös sitten näitä mielen hyvinvoinnin sisältöjä. Mindfulnessia muun muassa paljon myöskin. Mua niin naurattaa, että meitä on 2 Elisaa. Oi, katoppa. Mä ajattelinkin, että mikä sua naurattaa. Me ruvetaan jo olemaan kloonautuneita tässä kohtaa vuotta, kun ollaan tehty pitkään töitä yhdessä. Mutta mä olin tosiaan se oikea Elisa Luomaranta ja terveyden edistämisen koordinaattorina. Toimin Sydänliitossa ja käytännössä näistä neuvokasperhe- lapsiperheiden terveyden edistämisen asioista täällä meillä vastaan. Muun muassa meidän neuvokasperhe.fi-sivustosta ja neuvokasperhe-somekanavista, mitä kannattaa siinä kanssa kurkkia, jos lapsiperheen hyvinvointisisältö kiinnostaa. Kyllä. Ja mä olen Anne, vaikka siellä ihanasti on meillä 2 Elisa-nimeä paikalla, mutta se ei haittaa. Hyvä. No tänään tosiaan mietitään ja puhutaan yhdessä vähän tästä, että mikä on tärkeää, mikä on siinä se olennainen juttu, kun kokoonnutaan yhteen. Ja varsinkin nyt tämän poikkeusajan jälkeen taas ollaan siinä tilanteessa, että toiset joutuu miettimään, uskaltaako tavata ja niin edelleen, että se on harmillista, että vieläkin tämä nyt jatkuu. Ja sitten me koitetaan teille jotain meidän ajatuksia ja vinkkejä siitä jakaa, että mistä sitten sitä semmoista hyvää kohtaamista syntyy ja semmoista rauhallista yhdessä olemisen tunnelmaa.
Ja sitten myös, että mitä se touhuilu voisi olla, kun ollaan yhdessä. Käytännön tekemisen ideoita. Ja tosiaan, niin kuin Anne hyvin sanoi, niin chat-kenttää kannattaa käyttää siihen, koska ne tulee vain pieni murto-osa vinkkejä ja ideoita ja ajatuksia todella ihanassa chat-kentässä nyt live-tilanteessa. Niin myös vähän jaatte niitä juuri teidän perheen ja teidän suvun ihania käytäntöjä siinä yhdessäolohetkissä. Kyllä, niistä varmasti moni muukin voi saada kiinni, jos teillä on jotain kivoja, mitä jaatte. Kyllä, meille kaikille. Hyvä, ja ehkä sitten voisi aloittaa sillä, mitä me tässä nyt ollaan niin kuin Elisan kanssa pysähdytty miettimään, että mikä on se kaikista tärkein asia, kun perhe ja suku kokoontuu yhteen. Ja itse asiassa joo, mennään vaan heti seuraavaan. Eli me kiteytettiin sitä ehkä tällaisiin sanoihin, että tärkeintä silloin on se tunnelma ja ne tunteet, mikä siinä yhdessä olemisessa syntyy. Ja sitten ne muut asiat, mistä me usein otetaan aika paljonkin stressiä, varsinkin me naiset ehkä vähän enemmän vielä, niin ne on kuitenkin vähän toissijaisempia sitten ehkä ne, että kuinka paljon siinä oli ruokalajia siinä pöydässä ja oliko servetit ja kynttilät viimeisen päälle sävyyn. Ja myöskin, että onko kaikki siivottu ennen joulua, mikä monesti meillä naisilla vähän on se semmoinen, että pitää tehdä niitä asioita. Niin tärkeimpänä nostetaan kuitenkin nämä tunteet ja tunnelmat, jotka siinä hetkessä on läsnä. Ja nämä on monesti ne, mitä me sitten joulusta jälkeenpäin loppupeleissä muistetaan ja muistellaan sitä ihanaa yhdessäolon tunnelmaa ja niitä kaikenlaisia tunteita, mitä siihen liittyy. Sehän on tietenkin fakta, että se ei ole pelkästään ilon ja hyvän mielen tunteiden juhlaa. Että sinnekin mahtuu niin kaikkiin päiviin meillä perheessä ja suvuissa monenlaisia tunteita. Ne on osa sitten sen joulun muistoja, kun nekin on sallittu siihen hetkeen. Kyllä. Ja kyllähän tämä joulun alusviikko herkästi on se, että varsinkin me aikuiset ollaan sitten jo ehkä aika lailla miettimässä niitä viimeisiä lahjahankintoja ja viimeisiä tai ensimmäisiä joulusiivouksia ja juurikin niitä kauppalistoja sinne. Ja herkästi se on se, mistä sitten huomataankin, että ai niin se joulun tunnelma ja muu, mikä sitten tavoitellaan, niin jääkin herkästi siihen vähän sivulle. Ja siksi me ehkä Annen kanssa ajateltiin kysyäkin teiltä tällainen kysymys, että jos te ajattelette ihan itseänne ja omaa suhtautumista jouluunne ja omaa joulumieltänne tässä kohtaa, kun Lucian päivää vietetään, niin ajateltuna sellaiseen jona-asteikkoon, missä ykkönen on toinen ääripäin, kymppi sitten toinen ääripää, niin miten ajattelette, että missä olette joulumielen janalla, jos kymppi tarkoittaa sitä, että oot ehkä se semmoinen jenkkileffoista tunnettu kauppakeskuksen kuoronjohtaja laulamassa hyvää joulumieltä ja oot niin kuin todella, todella huoleton ja hyvän mielinen, odotat ensi viikkoa, kun kuuta nousevaa ja kaikki on hyvin. Ja ykkönen sitten taas sen janan toinen ääripää, täydellinen vastakohta, jossa stressipiikit sitten jo tuuttaakin aika muista, niin voitte rauhassa tuumata hetken ja laittaa janalle, että ootteko enemmän siellä kympin puolella vai ykkösessä kenties vai mitä siltä väliltä? Hyvä, niin. Mitäs? Niin. Mennään siis sulta kysyä, eli minkäs numeron itse heittäisit, jos kympissä on se hyvä mieli, niin. Ja laittakaa tosiaan te sieltä kanssa. Nyt alkoi tullakin kiva. Sieltä lähtikin tulemaan 7 ja 8 ja jotain tuollaista mä varmaan ajattelisin itsekin. Ehkä se menee enemmän sinne 7. Mä huomaan, että joulumieli on kyllä kova ja rupeaa olemaan jo lasten joulua, kun siinä kattelee joulukalenterien lukkujen avaamista ja heidän intoa, että ensi viikolla on joulu, niin rupeaa olemaan joulumieli kyllä lähempänä 10, mutta sitten samalla huomaan, että se oma kasa työpöydällä on vielä semmoinen, joka miettii, että
pitäisikö tämä maailma tulla valmiiksi ennen joulua ja entäpä juuri nyt sitten ne ruokakauppa-asiat, että koska niitä hoidetaan, että kyllä ehkä huomaan, että pikkusen semmoista käytännön järjestelyä tämä mieli pyrkii myös tekemään, joka vähän sieltä kympistä kyllä laskee alaspäin. Mutta entäpä sulla, Anne? No kyllä mä sanoisin kanssa, että mä oon ehkä nyt siellä jossakin kutosessa, seiskassa, että on ihan hyvä joulumieli ja semmoinen odotus on jouluun kyllä ja jotenkin ihanaa ajatella, että sitten on vähän aikaa taas lomaa ja on semmoinen aika pysähtyä ja mullakin lapset alkaa olla vähän isompia, niin siinä on jo erilaista tunnelmaa, mutta kyllä sen stressinkin sieltä tunnistaa, että aika helposti tulee niitä, että se ja se asia on vielä tekemättä, mutta kyllä musta tuntuu, että ikä tuo sitä semmoista vähän semmoista lempeyttä, että mä jo helpommin sallin itselleni, että kaikkia kapeja ei siivota ja hyvä, ruokaa haetaan valmiina ja näin, että kaikkea ei tarvitse tehdä niin täydellisesti. Ja toi on varmasti sellainen, kun kehittyykin niin kuin joulu joululta, ne sellaiset parhaimmat käytännöt, että hei, viime vuoden jouluna stressasin hurjasti tässä kohtaa tätä ja huomasinkin, että siitä huolimatta menikin itse asiassa tosi hyvin ja ilman stressin häivää onnistui tämäkin juttu, niin voitte laittaakin chat-kenttään, että jos on jotain sellaisia, mitä te olette aiempina jouluina oppineet itsestänne, että millä rauhoitatte omaa mieltänne tässä kohtaa, että hei, se meni viime vuonnakin ihan tosi hyvin huolehtimatta sen suurempaan. Niinhän se menee tänäkin vuonna taas omalla lailla. Kyllä. Ja hienosti sieltä laitoittekin numeroita, että siellä taisi kakkosesta olla sinne ysiin asti numeroita, jos oikein näin, niin monenlaisissa tunnelmissa siellä olette. Ja sitten on hyvä kysymys semmoinen miettiä sitä, että mä voisin antaa yhden suuremman, jos mä nyt annoin vaikka vitosen ja sitten se nousisi kutoseen, niin mitä pitäisi tapahtua? Eli mikä semmoinen pieni muutos olisi se, että stressaisi vähän vähemmän. Siellä joku laittakin, että vain yksi lahja per saaja on oikein hyvä juttu, että vähentää vähän sitä määrää, mitä hankkii ja sitten semmoista. Tämä yltäkylläisyyden ajassa, niin varmasti se on lapsillekin ihan hyvä opettaa sitä, että ei ihan kauheita määrää tarvitse. Kyllä. Tosi, tosi hyviä ajatuksia. Hyvä. No sitten me vähän pysähdyttiin tämän äärelle, että kun tavataan sukua tai vaikka oltaisiin vähän pienemmästikin yhdessä, niin usein sitten jouluna kohdataan. Ja se, että me ollaan ihmiset hyvin erilaisia. Ja se, että miten me toivotaan tulevamme kohdatuiksi ja mikä siinä hetkessä on tärkeää. Niin mikä sulla, Elisa, tulee ensimmäisenä mieleen nyt? Varsinkin kun on ollut tämä korona. Niin... Mulla tulee ehkä... Just kun tuon korona mainitsit, niin ensimmäisenä se, että huomaa niin kuin itsekin tosi paljon kaipaavansa niitä live-kohtaamisia. Että on semmoinen ehkä niin kuin tuntuu jopa semmoiselta kyltymättömältä ihmisten janolta, että kuinka ihanaa on päästä perhettä ja sukua aidosti kohtaamaan. Ja samalla mä ehkä siinä tiedostan, että koska mulla itsellä on se, niin sitten kun meilläkin on aika isot suvut, niin jotenkin ehkä itseäni tässä kohtaa haluan myös muistuttaa, että niillä toisilla voi olla sama tilanne, että moni siellä ehkä myös odottaa sitä, että mä tuun kohtaamaan heidät. Ja tässä tämmöinen vastavuoroinen kohtaaminen, että millaisilla kysymyksillä ja millaisella olemisella mä myös näyttäisin, että mä oon kaivannut just tätä sukulaista vaikka ja kohtaisin hänet ja hänen kuulumiset. Kyllä, siinä kohtaa. Pysähtyisit oikein kuuntelemaan. Kyllä. Niin, kyllä. Totta. Se on kyllä. Ja ihmisillä on hyvin erilaisia odotuksia niin kuin myöskin sen suhteen, että juuri toisillaan se sosiaalinen tarve suurempi ja haluaa oikein paljon halata ja jakaa asioita. Ja sitten taas on niitä, joille vähän vähempi riittää. Että kaiken senkin tunnistaminen, että mitä toivotaan. Mutta kyllä mä ihan samaa sanoisin, että se on jotenkin tärkeää siinä, kun tullaan yhteen ja tosiaan kohdataan, niin se semmoinen, että on aidosti läsnä siinä, että sen aistii kyllä toisesta. Kyllä. Että näkeekö hän minut ja kuunteleeko minua
kunnolla vai onko ne ajatukset koko ajan jo niissä ruuissa tai siinä, että pitää vielä äkkiä laittaa jotakin ennen kuin tästä pöytään mennään. Että melkein se on niin kuin mun mielestä tärkeämpää se, että on siinä tilanteessa läsnä. Kyllä. Mutta vielä Anne, mietin sitten niin kuin niitä ihmisiä, ketkä kanssa tietää, että me ollaan nyt korona-aikana myös aika paljon eristäydytty ja oltu aika paljon yksin, niin kyllä mä itsestänikin tunnistan myös sit sen, että ohoho, jos nyt saadaan kokoontua niin kuin haaveillaan, niin kyllähän siinä on ihmisiä aika paljon, siinä on halinaa aika paljon, niin toisaalta myös ehkä se silläkin lailla toista äärelle pysähtyminen, että voi olla, että nyt joulu ei olekaan ihan sama kuin 2 vuotta sitten joulun, että me ollaan tässä poikkeus aikana varmasti myös kaikki muututtu vähän niiden tarpeitemme pohjalta, ettei olettaisi suoraan, että tämä ja tämä läheinen kaipaa varmasti tämmöistä kohtaamista, että jotenkin oltaisiin sopivalla lailla avoimesti voitaisiin puhua siitäkin, että me tiedetään, että moni ihmisiä voi jännittää tosi paljon sosiaaliset kohtaamiset nyt ja tiedetään, että ne ei ehkä ihan tunnukaan sit samalta. Se on ihan totta. Niin on. Kyllä. Ja juuri se, että siellä saattaa olla sellaisia tunteitakin. Voi olla myös surua joulussa paljon, jos on menetyksiä ja niitä muistoja, mistä haluaa pitää kiinni ja näin. Että jotenkin se semmoinen niidenkin hyväksyminen, että joku saattaa olla surumielisempi ja annetaan hänen olla, ettei yritetä ketään kauheasti sit väkisin piristää. Ja näin, että hyväksytään niitä erilaisia tunteita ja jännitystä ja saattaa olla uusia kumppaneita tai mitä tahansa niissä kohtaamisissa, niin sillä tavalla tosiaan semmoinen avoin ja hyväksyvä mieli. Ja sitten ihanasti siellä Eino kirjoittikin, että aamulenkillä vastaantulijan hymy on semmoinen, mikä voi ihan läpi vuoden tuoda semmoista joulumieltä, niin se on kyllä juuri näin, että hymyillä meidän suomalaiset ehkä pitäisi vähän enemmän. Me ollaan helposti vähän vakavan näköisiä, vaikka me ei tarkoiteta sitä. Ja hymyillä on todettu, että se on tosi tärkeää. Se luo semmoista turvan tunnetta toiselle ja myös semmoista, että tätä ihmistä on helppo lähestyä. Ja tosiaan vastaantulijallekin, ihan ventovieraillekin voi välillä hymyillä. Kyllä. Ai että mitä aamullekin piristys sellainen niin, ja vaikuttaa kyllä hyvin koko päivään. Kyllä, niin on. Ja sitten vielä tuohon laitettiin toi, että me voidaan myös vähän valita niitä juttuja, mitä me halutaan sitten, kun me ollaan porukalla koolla, niin ottaa puheeksi, että jos tietää, että tämmöiset esimerkiksi politiikkaan tai maailmantilanteeseen liittyvät jutut on kovasti itsellä mielen päällä, mutta tietää, että toisille ne on erilaisia asioita, niin sitten voi juuri yrittää miettiä, että mitkä on semmoisia hyviä puheenaiheita ja näin, että ja tilanteeseen sopivia, että kannattaako sitten aina niin kuin kauhean raskaita keskusteluita välttämättä siinä hetkessä lähteä käymään. Kyllä, se on totta, jos se yhteinen hetki on pieni, niin joo, käyttääkö sitä siihen, mistä jo vähän tietää, että tästä saattaa tulla sellaisia ristiriitaisia ajatuksia. Kyllä, niin on. Hyvä. No, sitten mennään vähän vielä niin kuin spesifimmin noihin lapsiin. Toivottavasti te kohtaatte lapsia siellä teidän joulussa ja hetkissänne. Ja lasten kanssa toimimisessa on näitä tiettyjä asioita, mitä tähän laitettiinkin, että monesti meillä aikuisilla tulee helposti se kysymys, että no mitäs meni koulussa, tuliko hyvä todistus tai jotain tämmöistä. Ja sitä voi vähän miettiä itsessään, ettei aina välttämättä sitä koulun menestystä lähtisikään kauheasti kyselemään, koska lapset aika pian oppii jo sen, että nyt mä en ole kauhean hyvä koulussa, jos mun numerot onkin vähän siellä keskiverto tai siellä alhaalla. Lapset äkkiä huomaa sen, että aina niistä hyvistä sisaruksista tai serkuista helposti puhutaan, niin voi koittaakin olla, että ei puhuta niin kauheasti semmoisista todistusasioista tai tällaista menestyksen mittareista, vaan mieluummin kyseleekin jotain muuta, että mikä on ollut hauskaa nyt sulla viime aikoina ja mitä sä oot puuhannut ja ootko sä oppinut jotain. Ja
koulustakin voi kysellä just niitä, että onko siellä tapahtunut jotain hassua viime aikoina. Ja lapset usein saattaa vähän yllättyäkin semmoisista kysymyksistä, mutta sitten kun ne on hetken sitä miettinyt, niin usein niillä tulee varsinkin niin kuin jotain hassuja muistoja mieleen. Ja juuri sitten semmoisiin niin kuin omiin yhteisiinkin muistoihin voi hyvin viitata, ja semmoisista lapset tosi mielellään kyllä kuulee, että muistellaan heidän kanssa tehtyjä asioita ja tavallaan kannustetaan semmoiseen niihin mukaviin kivoihin juttuihin, mitä on ollut aikaisemmin, että niitä sitten jatkossakin mahdollisesti. Joo, se on ihana kuulla niitä, kun omakin lapsi menee vaikka puolison isoäidin, eli hänen oman isoäitinsä syliin, ja siinä muistellaan niitä, että voi justhan sä olit tässä mulla ihan vauvana, ja silloin sä tykkäsit, kun mä leikitin näin, tai silloin mä luin sulle tätä kirjaa, niin ne on kyllä tosi, tosi koskettaviakin hetkiä, sukupolvien yli. Yli muistellaan. Ja myös lapset on kyllä tosi kiinnostuneita vanhan ajan jouluista. On. Meidän tytöt kuuntelee kyllä korvat höröllään, kun kuulevat, että miten entisaikaan joulua vietettiin, mitä silloin oli ruokapöydässä ja kyllä. Millaisia muistoja niillä isovanhemmilla on. Niin, on. Niin sekin on semmoinen. Ito. Tai että mikä siellä omassa koulussa oli parasta ja minkä muistaa parhaiten, niin. Mitä matiikassa tehtiin. Ja senkin tyyppiset koulukeskustelut voi olla tosi antoisia lapsen lapsille. Kyllä, juuri näin. Niitä vanhoja muistella ja kertoa lapsille. Kyllä, ja sen laitettiin tähän vielä, että silloin kun lapsi kertoo, niin kannattaa ehkä se pieni hetki malttaa, pysähtyä ja kuunnella, koska se lapsen aikaikkuna on usein aika lyhyt. Silloin kun hän on jotain kertoa ja tuottaa, niin jos vaan malttaa aikuiset, niin kannattaa pysähtyä ja kuunnella, koska sitten taas vähän päästä, jos lapselta kauheasti kysyy ja timaa, niin välttämättä sitten hän ei kerrokaan, että hän vastaa ehkä yhdellä sanalla ja näin, että silloin kun se heistä spontaanisti tulee, niin toki sitten on lapsia, jotka puhuisi ihan jatkuvasti ja ovat ruokapöydässäkin hyvin paljon äänessä, niin toki silloin voi lapsille välillä sanoa, että nyt on toistenkin vuoro. Mutta varsinkin, jos on vähän tämmöinen arempi ja hiljainen lapsi, niin maltetaan kuunnella silloin, kun hänkin jotain sitten haluaa kertoa. Hyvä. Siellä tulikin, että myös nämä koiran omistajat on ihania, kun he silloin sitä juttua helposti syntyy ja tulee sellaisia hyvän mielen keskusteluita. Se on ihan totta. Ja vaikka ei itsellä olisi lemmikkiä, niin saa sen pienen kohtaamisen, kohtaamisen sen karvakaverin kanssa. Niinpä. Joo, ja sitten vielä lapsista sen verran nostettiin tähän, tämmöinen juttu löytyy tuolta sydän.fi-palvelustakin, jossa on 5 vinkkiä rennompaan joulupöytään lasten kanssa. Ja jos nyt juuri tästä joulusta puhutaan, niin sehän on usein meille aikuisille aika tärkeä hetki, se jouluruoka ja miten sitä odotetaankaan, se on ihanaa. Mutta se, että me muistetaan, että se ei ole niille lapsille se joulun kohokohta, että jouluruuat on usein aika semmoisia vieraita tai ne on jostain syystä lapsen mielestä erikoisia, niin se, että hyväksytään se, että se ei ole lapselle niin mieluista. Ja sitten se jännityskin, kun siinä sitä pukkia vielä odotetaan, niin saattaa purkautua vähän semmoisena levottomuutena tai jonain muuna. Muunlaisina tunteina. Niin ja ihan sillä, että ruoka ei maistu, eikä malta. Malta rauhoittuu syömään. Kyllä. Ja se on ehkä hyvä muistaa lapsesta, että kun mehän sanotaan, että joku makukin voi vaatia jopa 100 kertaa, jotta me tykästytään siihen, niin jos me ajatellaan meidän 5-vuotiaista, että kuinka monta kertaa hän on ehtinyt jouluruuan makuja maistella, niin se on ehkä maksimissaan siinä 10, jos on muutaman kerran per joulu niitä syönyt, että annetaan heille aikaa tutustua niihin ja sen monipuolisen aterian voi koota vaikka pienestä perunasta ja pikkusesta kinkusta ja jostain kasviksesta ja maitoa päälle, niin se on lapselle hyvin riittävä. Kyllä, juuri näin. Ja siellä jutussa on tosiaan näitä sitten vähän laajemminkin näitä, että mikä siinä pöydässä on tärkeää. Ja sitten tuon nostaisin, että kun samassakin perheessä lapset saattaa olla tosi erilaisia, että toinen syö tosi ennakkoluulottomasti, maistelee kaikkea ja sitten toinen sisarus saattaa olla hyvin varovainen ja että en halua, niin
niin se, että me aikuiset ei vertailtaisi lapsia keskenään. Koska kyllä se lapsi, se, joka on varovaisempi, niin helposti ottaa myös sen semmoisen roolin, että, että mä oon huono syömään ja voi ei. Että se on ihan todettua, että meidän suutuntemuksetkin on hyvin erilaisia. Meidän aistit on eri herkkyydellä varustettu ja näin. Niin sallitaan se lapsille, että ei maistu kaikille eikä tarvikaan. Ja siellä tulikin ihana kommentti, että katsotaan lapsille oma pöytä samaan tilaan. Ja siellä voi olla jotain semmoisia makuja, missä tiedetään, että vähän sitä virtaa päivään saa herkemmin. Jos ei tarkoita, että voitaisiin rohkeistaa, että hei täältä aikuisten pöydästäkin kaikki maut on teille. Voitte tulla kokeilemaan tai mitä haluaisitte vaikka haistaa tai muuta. Tai se maistaminenkaan ei ole se ainut tapa todellakaan tutustua ruokaan, vaan sitä voi katsella ja ihailla. Ja sitten sitä voi tosiaan vähän nuuskutella. Kyllä. Näin, että siellä on monta tapaa. Joo, toihan onkin ihana idea, että laittaa ihan oma pöytäkin, jos on semmoiset tilat ja paljon lapsia. Niinpä. Mutta varmasti toi vitonen on se tärkein tästäkin, että mitä me itsekin halutaan muistaa ennen kuin, että oliko se nyt porkkana lanttu ja perunalaatikko, mitä siellä oli, niin kyllä me halutaan muistaa tietenkin yhdessä syömisen ja hyvän joulumielen hetket, varmaan ne koko sun naurun remahdukset on ainakin ne, mitkä saa meidän talon ikkunat ihan helisemmän, kun meidän suku nauraa yhtä aikaa. Kyllähän ne on semmoisia. Niitä lapset muistelee pitkäänkin. Kyllä. Se oli hassua, kun vaari teki. Niin. Ja sitten vielä tämä, että lapset aistii aika hyvin meistä aikuisista, että ollaanko me vähän kireitä tai ollaanko me vähän vaivaantuneita tai jotain muuta. Että siinäkin ne on niin tarkkoja. Niin kyllä se semmoinen kaikki ilo ja semmoinen hyvä mieli siinä niin on semmoinen, mihin kannattaa panostaa. No sitten haluttiin nostaa myös vähän tämmöisiä ihan varoituksen sanoja. Me kuullaan näitä jonkun verran perheiltä ja nämä on ihan niistä koostettu, että mitä on vanhemmat itse tuottanut, että ei toivoisi, että oman perheen tai suvun joulu pöydässä sanottaisiin ja tiedetään myös ihan tutkitusti, että mitä se sitten ihmisten kehosuhteelle ja ruokasuhteelle ja omalle itsetunnolle tekee, niin haluttiin nämäkin tähän teille nostaa. Tosi tärkeää on siinä, kun me ollaan isolla porukalla koolla, niin me ei puhuttaisi siihen joulupöytään mennessä heti, että no voi, joulukilojahan tässä taas tulloo, tai kauheasti kaloreitahan tulee tästä suklaakonvehtirasiasta, tai että kohta on se ähky taas, kun tämän pöydän on syönyt, että vältettäisiin sitä, että yhdistettäisiin sitä ihanaa joulupöytähetkeä sellaisiin ikäviin kaloria ja kilo ja ähkyajatuksiin, koska ne me tiedetään, että ne jää myös vahvasti mieleen ja vähänkin, jos on siellä niitä henkilöitä, keillä se oma ruoka- ja kehosuhde on vähän haparoiva tai vähän vinoutunutkin, niin he ottaa kyllä vahvoina korvina sen, että tämä joulupöytäkin on se tilanne, missä aina näistä kaloreista puhutaan. Ja se vinouttaa meidän ihan jokaisen ruokasuhdetta. Että toivotaan semmoista kaunista puhetta siitä arvokkaasta ruuasta ja myös meidän upeista kehoista. Kyllä, joo. Mulla on ikävä muisto, mun täytyy se jakaa, vaikka ikäviä muistoja kiva jakaakaan, mutta kerran on ollut tilanteessa, jossa tämmöinen teinityttö tuli joulupöytään ja lattia narahti, me oltiin semmoisessa vanhassa talossa ja siihen yksi sitten isovanhemmista sanoi, että voi että onpa sulle painoa tullut, kun lattiakin on narisee tai jotenkin näinhän. Voi että. Ja se oli varmasti vitsi niin kuin tarkoitettu, mutta se oli tälle tytölle, me huomattiin, että miten hän otti sen kovasti ja näin, että semmoista, niin kun, vaikka me saatetaan niin kun, juuri sillä huumorimielessäkin, mutta kannattaa niin kun huomata, että nämä on tosi herkkiä asioita lapsille ja nuorille. Kyllä. Ja on kyllä meille aikuisillekin. On. En mä ehkä itsekään olisi tykännyt saada tuommoista kommenttia sukulaiselta. Ja voidaan miettiä omallekin kohdalle, että mitkä ne kommentit on millä me voidaan sitten kauniisti toisesta sanoa. Mutta se on ehkä tuon ulkonäön kanssa onhan sellainen haastavakin teema, että kyllähän paljon nykyään puhutaan ihan siitäkin, että semmoinen
jos esimerkiksi laiduttuaan 10 kiloa saa valtavasti palautetta, että ootpa sä kaunis nyt ja kylläpä sä oot kaunistunut, niin kyllä se valitettavasti pistää sen mielen miettimään, että enkö mä ollut sitä 10 kiloa aikaisemmin. Että kyllä meidän kannattaa niinku sen todella positiivisenkin palautteen kanssa olla varovaisia ja miettiä, että annetaanhan me sitä kaikille kehoille ja annetaanhan me sitä kaikille väreille ja ihan jokaiselle vauvasta vaariin, että millaista se meidän puhe. Ja sitten toisaalta me, tarviiko meidän kommentoida sit ulkonäköä, että voidaanko me toisia supervoimia ja vahvuuksiakin sitten kyllä kommentoida ja vahvistaa, että olitpa taitava tossa ja huomasitpa kauniisti ton ja sanoitpa kauniisti hänelle ja kohtasitpa ihanasti minut tai mitä muuta me voidaankaan sanoa. Kyllä, se on just näin. No sitten kun suku ja perhe on koolla, niin kyllähän itsekin tässä aina kun vieraita tulee, niin rupeaa jo vähän sormet loppumaan kesken, että on kasvisruokaa, sitten on täysin vegaania, on laktoovovegetaristia tai on gluteenitonta ja laktoositonta. Että kyllähän näitä ruokavalioita on varmasti menneitä vuosikymmeniä paljon enemmän. Mutta se on hyvä muistaa, että ne on usein joko ne on terveydellisistä syistä valittuja tai sitten ne on eettisistä syistä henkilölle tosi tärkeitä. Ja se on hyvä muistaa, että ei me niitä kyseenalaisteta millään lailla, vaan arvostetaan toisen valintaa ja sitten kunnioitetaan sitä. Joo. Ja sitten mitä tähän kirjoittiinkin, että mun mielestä on tosi hyvä tapa myös ihan voisin sanoa, että millaista sä toivoisit tai mitkä sulle maistuu, koska sekin on, niissä on niin paljon nykyään tuotteita ja variaatioita, että jos kovasti lähtee leipomaan itse vaikka vieraista jauhoista jotain yrittää tehdä ja sitten se kuitenkaan ei välttämättä olekaan ihan semmoista, mitä on tarkoitettu, niin mun mielestä on ihan hyvä kysyäkin etukäteen. Haluatko tuoda itse jotain, mikä sulle on niin kuin varmasti sopivaa ja maistuvaista vai miten tehtäisiin? Että vaikka meillä helposti on se ajatus, että meidän pitää se tehdä ja tarjota, niin ehkä on ihan konkreettisesti hyvä tapa myös kysyä sitä suoraan. Kyllä. Ja meillä ainakin tehdään niin, että munkin äiti sanoo, että tuokaa taas niitä maitojanne, kun meillä on sitä kauramaitoa kahviin ja toisella laktoositonta tohon ja toisella luomua tähän, niin ei mikään ihme, että siinä vilisee markettien hyllyt jo silmissä. Mitä kaikkea täältä nyt pitikään hankkia, se on itsellekin kiva. No hei, mahtava, että me saatiin selkeä tuomistoive, niin tuodaan totta kai. Kyllä. Joo. Ruokapöydässä taas on tosi hyvä muistaa semmoinen kultainen sääntö, että aikuiset aina päättää, että koska on se ruoka-aika ja mitä silloin on tarjolla ja me voidaan siinä katsoa se tasapainoisuus ja toki jouluna muistaa, että se ei ole ihan se arjen ruoka, vaan se saa olla vähän lipsuvampaa tietenkin, niin me kaikki toivotaankin, että se joulu saa olla sopivasti semmoista. Mutta sitten toisaalta, kun se ruokapöytähetki on, niin lapsella on sitten taas oikeus päättää, että mitä he siitä syö ja minkä verran. Että tiedetään, että se tuputtaminen tai lautasen tyhjäksi syöminen ei ole kenenkään kehon ruokasuhteelle hyväksi, vaan lapsi opettelee itse sitä oman nälän ja kylläisyyden viestejä kehossa ja harjoittelee tunnistamaan, että no nyt mulla on nälkä ja sitten sanotaan, että ruoka-aika on tällöin ja sitten kun syödään, niin sitten hän harjoittelee, että no nyt mun massu sanoo, että tämä on itse asiassa sopiva näin tai en jaksa enää tai nyt on hyvä. Kyllä. Ja sitä meidän on tärkeä aikuisten kunnioittaa. Joo, niin on. Se on meissä tiukassa näe, että lautanen tyhjäksi pitää syödä ja silloin se on varmasti ollut hyvä, jos söi kaikki. Mutta siitä juuri kannattaa pikkusen höllentää jo niitä, että se ei enää ole niin kuin, maailma on niin paljon muuttunut, niin se on ehkä vähän semmoinen periaate, mistä nyt pitää jo meidän päästää irti. Ja enemmän voi ottaa kunnioituksena sen, että jos lapsi uskaltaa rohkeneen sanoa, että hei mummi, mä oon täynnä nyt ja kiitos. Niin tietää, että se on turvallinen paikka sanoa. Että sitähän me paljon myös päiväkoteihin ja kouluihinkin viestitään, että mikä paikka ei olisi enää semmoinen, missä lapsi palkitaan tyhjästä lautasesta, vaan enemmän, että maistelitpa rohkeasti ja hei, hienosti tunnistit, että oot jo täynnä. Kyllä. Hyvä. Laittakaa vaan, jos tähänkin liittyy teillä hyviä kokemuksia, mikä on ollut toimivaa lasten kanssa. Mielellään kuultaisiin. Niin.
No sitten ajateltiin hypätä vähän, että mistä se hyvä tunnelma sitten syntyy sinne perheen ja suvun keskelle. Niin yksi ihana teema, mitä tuossa Annen kanssa puhuttiin, niin yleisesti ehkä tämä tämmöinen tekemisen kautta yhteiset keskusteluhetket, että kuinka monta keskustelua onkaan tullut siellä lumitöitä yhdessä tehdessä tai takkapuita hakiessa tai sitä joululimppua äidin kanssa leipoessa. Mm. Että ne on monesti semmoisia yhteisen kohtaamisen hetkiä, kun me tehdään yhdessä ja siinä jutustellaan. Ja monesti lapsetkin siinä sitten yhdessä pipareita leipoessa tai sitä kinkun kastiketta auttaessa sekoittamaan, niin höpöttelevätkin siinä mielellään kaikenlaista. Kyllä. Mun täytyy omasta appiukostani sanoa, että hänellä on tämmöinen ihana bravuuria, että hän pyytää lapset aina kakun koristeluun. Tämä tapahtuu aina muutenkin kuin joulun. Että aina kun me syödään yhdessä, niin hän on yleensä tehnyt semmoisen piirakan, missä on jo vähän marjoja päällä, mutta sitten hän vielä aina meidän lasten kanssa sen haluaa koristella. Niin se on tosi kiva. Siinä kun he menee keittiön kolmistaan sitä tekemään, niin sitten siellä aina kuuluu sitä heidän jutustelua. Ja sitten toinen, mihin hän pyytää meillä, niin saunamajurit, että nyt lähdetään saunan lämmitykseen. Ja sitten se on lapsista tietysti hienoa olla saunamajurina, kun pääsee sinne hommiin. Aivan ihana tapa. Ja se on lapsille tosi tärkeä tunne. Mua tarvitaan, mä oon arvokas ja tosi tarpeellinen. Tämä homma ei olisi oikeastaan onnistunut, mä olisin ollut saunamajuri. Ihan totta. Ja sitten on myös aikuisille, että annetaan, monesti me niinku tarjoudutaan kylässä varsinkin, että saako sua auttaa tai voinko auttaa jotenkin, niin sitkeässä meissä on se semmoinen, ei tarvi istu vaan siellä ja kyllä mä täällä laittelen. Ja tässä on ehkä tämmöisiä maakunnallisiakin eroja, me naurettiin, että Pohjanmaalla tässä on ihan omat tapansa, että pitää kysyä monta kertaa ja sitten ehkä viidennellä kerralla sanotaan, että no voit sä tulla vähän tähän auttamaan. Mutta tämäkin, että kannattaa vähän itsessään, että jos sinä olet siellä emäntänä tai isäntänä, niin ota vaan apu vastaan. Ja se yhdessä tekeminen usein sitä oikein mukavaa. Ja toisaalta sitten taas näin nuorena äitinä kyllä kiitollisenhän muistan myös niitä, kun anoppi on, että ei mitään. Että istu sä Elisa vaan ja kohtaa vaan tuolla mummia ja mammaa, että mennään täällä mielellään. Niin. Onhan sekin, että emänät välillä oikeasti mielellään ottaa sen oman rauhallisen hetken siellä köökissänsä ja toisaalta mahdollistaa nuorelle polvelle sellaisia rauhallisia joulun hetkiä, niin nekin on toki kyllä arvokkaita. On. Siinä on sellainen balanssi, että jos tarvitset apua, niin pyydä sitä rohkeasti ja ota vastaan se saamasi apu ja toisaalta sitten nauti, kun saat luvan vain niin olla ja ota silloin rennosti. Kyllä, just näin. Siellä tulikin ihana tapa, että lapset ja lapsenlapset aina koristelee kuusen. Se on muuten tosi kiva yleinen. Joo, kyllä. Ja siinä on tosi tärkeä rooli sitten. On. Sitten toisaalta mä oon kyllä se sisustusfanaattinen äiti, joka korjaa sitten lasten nukkumaan mentyä niitä pikkusen parempaan järjestykseen. Eikä kukaan huomasi toivon sanoa, että tontut on varmaan käynyt vähän järjestelemässä. Mutta noinhan se kuusi on paljon ihanamman näköinen kuin täydellisesti stylottu. On. Ja lasten kanssa, kun se jännitys purkautuu usein kauheana älämölönä ja levottomuutena, niin mitä enemmän keksii niitä pieniä tehtäviä, niin se on kyllä parempaa, koska sitten se valjastuu se energia myös johonkin semmoiseen toivottuun tekemiseen. Totta. Hyvä. No sitten tähän vielä laitettiinkin just tämä, että niin kuin tuossa jo todettiinkin, että lapset kyllä muistaa ne kaikista hauskimmat jutut, jolloin me aikuisetkin ollaan tehty jotain vähän hulluttelua ja heittäydytty tosiaan siihen hyvän mielen hommiin. Ja yhtenä esimerkkinä tästä voisin sanoa, meillä jonain jouluna, kun oli ihan vesisadetta Tampereella, niin me mentiin sitten, kun mietittiin jotain energian purkua, oli pakko lapsille siinä päivällä keksiä, niin me oltiin ulkona ja sitten sovittiin, että no pelataan jalkapalloa jäällä, mihin oli jo tehty luistinkenttä, mutta sitten kun satoi pelkkää vettä, niin siinä jää. Täällä oli hirveä vesi vielä. Niin meillä oli kyllä niin hauskaa, kun mun äitinikin siellä potki sitä. Ja sitten hän kaatui tietysti välillä pyllylle, entikä pahasti. Mutta me oltiin aivan uitetut koirat siellä, kun me sen veden päällä sitten potkittiin ja kaatuiltiin. Mutta lapset muistaa sen
Nyt nauraa aina sille muistolle. Aivan ihan. Mä muistan taas semmoisen, ei ollut omalta kotolta, kun omat vanhemmat heittäytyi niin, että mä en muista koskaan, että meidän kanssa he olisi tehnyt lumiukkoa, mutta kun he teki lasten kanssa semmoisen yhmistäkin korkeamman, ja sille haettiin kaikki porkkananenät ja napit ja hatut, ja sitten se vielä asemoitiin niin, että se oli siinä ikkunan alla, niin mä muistan mun siskon poikakin aina meni tämän mun isän, eli oman taatansa syliin, että mennään taas katsoa, että Utto, hän sanoi, ja mentiin katsoa sitä ukkoa, mikä oltiin yhdessä tehty, niin ne on kyllä. Ihanaa muistoja. On, just näin. Ja lasten kanssa se tekeminen ja pelailu niin on kyllä, lautapelit ja tällaiset korttipelejä voi opettaa. Ja sitten noi teinithän on vähän se haastavampi osasto usein, kun he viettää sen puhelimen kanssa niin paljon aikaa. Mutta meillä on ollut muutamana jouluna semmoinen, että teinit tekee kahut, tämmöisiä arvotteluita, että he laatii semmoisen arvottelu jutun meidän koko porukalle, johon me sitten kaikki vastataan niin kuin jossain kohti iltaa ja näin, että teinejä voi pyytää kanssa tekemään joku kiva ohjelma tai näin, että totta. Sekin on yksi tapa sitten heitä vähän saada mukaan. Ihana. No sitten tähän loppuun ajateltiin koostaa vielä sellaisia konkreettisia vinkkejä siihen rauhoittumiseen ja toisaalta tekemiseen. Tässä kohtaa sanotaan, että melkeinpä kaikki näistä löytyy joko neuvokasperhe.fi-sivuilta, ja neuvokasperhehän on se Sydänliiton perhearjen asiantuntija, taikka sitten sydän.fi-sivuilta, mitkä on ne Sydänliiton omat sivut, joita ihan lämpimästi suositellaan teitäkin tutustumaan, ja myös sitten somekanavissa samannimisiä tilejä, Neuvokasperhe ja Sydänliitto seuraamaan. Kyllä. Ja tämä on tärkeä juttu, jos ollaan yhdessä niin kuin montakin päivää, niin se, että välillä saa myös olla ihan luvalla yksin. Että niin kuin tuossa alussa todettiin, niin se sosiaalisuuskin, meillä on erilaiset määrät, paljonko me jaksetaan olla yhdessä ja näin. Ja se tekee ihan hyvää, kun välillä otetaan semmoisia lepohetkiä kaikille. Ja siitä tosiaan ei kannata mitenkään loukkaantua, jos joku vetäytyy ja välillä haluukin mennä yksinään lukemaan tai jotakin muuta tekemään, niin suodaan se hyvällä mielin. Ja itse asiassa ihan nämä tämmöiset päiväunet ja sovitutkin, että hei, pidetäänkö tässä kohti nyt tunnin lepohetki ja sitten keitetään vasta päiväkahvit, niin se on usein aika ihanaa, että kaikki saa semmoisen, kuka käyttää sen sitten mitenkin, niin se on varmasti kaikille semmoinen miellyttävä luvan antamisen tapa. Kyllä. Suvun pienimmät rauhoittuu paremmin ihan oikeasti niille päiväunille, mitä he tarvitsevat. Ja ehkä myös suvun vanhemmat rauhoittuu päiväunille, mikä on semmoinen rakas rutiini siinä arkipäivässäkin. Niin taas jaksetaan iltapäivät touhuta paljon paremmin. Ja ketkä ei sitten nuku, niin saavat ottaa lepohetken kirjan tai äänikirjan kanssa yhteisenä tai yksikseen. Tai katsoa vähän niitä jouluajan elokuvia tai ehkä vanhoja elokuvia selailla. Kyllä. Selailla albumeista, niin ne on hyviä lepohetkiä. On. No mitä sitten vähän vauhdikkaampaa touhuilua, niin täällä esimerkiksi on näitä nostettuna näitä sydänmerkkisivuilla olevia, eli lapsethan rakastaa ja miksei vähän ne isommatkin lapset, niin tehdä yhdessä just ruokajuttuja ja sydänmerkkisivuilta löytyy kivoja ohjeita, niissä on nykyään sellainen helppo leima siellä kulmassa, niin esimerkiksi tämä mallasleipä sopii oikein hyvin jouluun ja sitten on toi chilikaakao ja monta muutakin kivaa siellä, niin ja sitten voi, jos on eri-ikäisiä lapsia yhdessä, niin pyytää, että nämä isommat ja pienemmät lapset leipoo yhdessä, että aikuiset niin kuin saakin vapautusta jostain toimesta. Kyllä, totta. Se on ainakin meidän jo 9-vuotiaille tosi tärkeää, että älä äiti, sä vaan tuu keittiön. Että mä voin sitten vaan sanoa, että on mun tai meidän tekemä. Kyllä, ja serkkujen kanssa yhdessä tai joku muu. Kyllä. Voi olla kivaa. Ja toisaalta sitten siellä aika lähellä sohvaakin voi touhuilla, jos sattuu niin huonosti, että tulee semmoinen pesisateinen, kun teillä Tampereella oli. Ja muutenkin pienet touhuhetket siinä ruokien ja lepojen välillä voi tehdä tosi hyvää.
meillä on tämmöiset suositut olohuone-sirkusvideot, missä on 32 erilaista videoa Neuvokasperheen YouTube-kanavalla ja Neuvokasperheen nettisivujen liikkumisen osiossa. Tosi pienille sopivia ihan niitä perinteisiä pullataikinan tyyppisiä leipomisia, mitä varmasti teistäkin linjoilla oli, josta on moni lasten tai lastenlasten kanssa tehty. Leivotaan lasta tällä tavalla. Ja toisaalta sitten myös vähän haastavampia kuutioita ja kerrossänkyjä. Ja ollaanhan me saatu joku jouluterveisenä kolmikerroksinenkin sänky. Äiti, isä ja lapsi oli semmoisen tehnyt. Eli ihan sitten vaan mielikuvitus rajana, että niitä, mitä kaikkea pystyykään tekemään siellä. Iltahepulin hetkinä tai, tai aamun herätyksen hetkinä. Missä kohtaa kyllä, sopii? Näissä on ihan takuu varmaan semmoinen nauru. Nauruvaara. Kyllä, näissä tapahtuu se nauru, kun se ei aina heti onnistukaan. Kyllä, ja millä sen kerrossaan ne mummia vaari mahtaa tehdä. Ja näin. Juuri näin. Kokeilkaa vaan. Ja meillä saa leikkiä videot on toinen tämmöinen meidän Neuvokasperheen videosarja, missä on tosi paljon erilaisia videoita sitten sinne, kun se joulupöytä on korjattu ja pistetään olohuonetta vähän uuteen uskoon, niin miten vaikka sinne pistetään vähän sitä hyppynarua tai ihan sohvatyynyä tai rahia radaksi ja päästäänkin joko keppihevosen kanssa sitä rataa kiertämään tai ihan vaan itsekseen tai suvun kesken. Tai miten vaikka palloilulla ja ilmapalloa ja muita voi olla näppärästi niillä kotona löytyvillä tarvikkeilla. Kyllä. Täältä saa nopeasti noista videoista sitä ideaa kanssa. Ja sitten jos voi lapsille vaikka jonkun muunkin huoneen laittaa ihan semmoiseksi energianpurkupaikaksi ja sitten menee aikuisetkin välillä sinne, niin se on aivan ihanaa kyllä. Totta. Semmoista painimista luvalla. No sitten meillä löytyy näitä kuunneltavia rentoutus- ja mindfulness-äänitteitä. Nämä on myös tosi kivoja semmoisiin, että voi laittaa ihan puhelimelta näitä kuulumaan ja makoillaankin vähän aikaa ja kuunnellaan. Noin Nallen rentoutusharjoitukset on noin 5 minuutin jaksoja ja ne on tehty Pikku Kakkosen kanssa yhdessä. Ja sitten löytyy tällaisia vähän pidempiä ja sitten on niin kuin aikuiselle sopivia. Esimerkiksi toi ensimmäinen, missä on villasukat. Ja sitten toi, missä Nalle on vatsan päällä, niin se on oikein kiva 4 minuutin harjoitus kans lapselle ja aikuiselle. Että näitä sieltä puhelimesta pystyy kuuntelemaan aika helpolla ja on myös kivoja pieniä lepohetkiä. Ne löytyy sieltä meidän Neuvokasperheen lepo-osuudesta ja YouTube-kanavalta ja rentoutusharjoitukset myös sitten Areenan audiopuolelta. Kyllä, siinä on vielä sitten niitä muitakin harjoitteita, eli tämän näköisiä sieltä löytyy. No sitten vähän touhukkaampana taas, jos on sellainen tilanne, että näitä alle 1-vuotiaita vauvoja saatte jouluna kohdata, niin myös heille sellaisia omia sirkusvideoita löytyy, kuten Pusupunnerus, joka on aivan ihana video jo noin muutenkin katsottavaksi, ja Lakanakeinuhan on hyvin perinteinen vauvan leikki esimerkiksi, lentokoneet ja muut, niin ideoita myös sitten vauvan kanssa touhuamiseen. Hauskat eläinjoukat, pimeä määrä ulkoleikit tai mitä tehtäisiin videovinkkejä sarja, jossa ollaan koostettu ihan kaikkia näitä meidän Neuvokasperheen liutavideoita. Niin kannattaa käydä kurkkaamassa tai vinkata vähän sille nuorelle polvelle, joka näitä vinkkailee tai linkkailee ja klikkailee. Kyllä, siinäpä oli lähinnä nyt meidän ajatuksia ja tässä lopuksi vielä sitten on tämä mahdollisuus. Et jos haluatte, niin voi tehdä tämmöisiä Sydänliiton toiminnan tukemiseksi niin lahjoituksia ja osallistua meidän toimintaan monella tavalla. Tässä esimerkiksi yksi helppo tekstiviestitapa meidän joulukeräykseen osallistua, millä edistetään suomalaisten sydänterveyttä ja toisaalta sitten autetaan hädän hetkellä niin sydänsairauteen sairastunutta kuin sitten hänen läheistään. Kyllä. Kukaan ei jäisi yksin sitten näiden sydän surujen tai sydän tapahtumien kanssa, että saisi apua. Laitetaan tuohon teille linkiksi vielä tämä suora linkki, jos haluatte käydä katsomassa siitä, niin tuohon. Tai laitetaan tuo meidän joulukeräys. Ja tässä kohtaa mielellään myös kuullaan, millaisia ajatuksia tai kysymyksiä teille on herännyt, niin meillä on hyvin tässä vielä
vielä muutama minuutti kyllä aikaa teille vastailla ja klikkaan tuossa samalla tuon meidän joulukeräyksen, jolla annat hyvää mieltä ja hyvää sydänterveyttä ympäri Suomen Sydänliiton avustuksella. Mm. Kiitos. Siellä Raimo jo kiitteli ja toivotti oikein hyvää joulun aikaa. Ja samoin me varmasti Elisan kanssa täältä teille kaikille oikein lämmintä ja ihanaa joulun aikaa. Ja meitä tosiaan voi seurata tuolla somessa ja teidän perheillekin vinkata, että meillä löytyy tuolta Facebookin ja Instan kanavista varsinkin ja YouTubesta sitten näitä meidän liikuntajuttuja tosi paljon. Ja joulukalenteri pyörii siellä, että joka päivälle tulee joku idea. Kyllä. Ja Sydänliiton kanavissa sitten tuplasti vielä lisää ja Sydänmerkin omissa kanavissa taas reseptejä. Eli ollaan niin arjessa kuin juhlassa teidän hyvinvoinnin matkassa ja toivotetaan oikein ihanaa sydämellistä joulun aikaa sinulle ja sinun perheelle ja suvullesi. Kyllä. Sieltä tulee ihania joulun toivotuksia teiltä, niin samoin teille oikein ihanaa ja lämmintä, rauhallista joulun aikaa. Ja muistetaan myös niitä ihmisiä, jotka ovat yksin, niin soitetaan heille tai pyydetään käymään kahvilla tai jotain muuta. Et kukaan ei sitten, toiset valitsee olla yksin ja sekin on ymmärrettävää, mutta kyllä, ne, jotka kaipaa sitä seuraa, niin huomioidaan myös heitä. Ja toisaalta muistetaan myös se, että jokainen perhe ja jokainen suku on oman näköinen ja sellaisenaan oikeanlainen. Ja myös se juuri teidän perheen ja suun näköinen joulu on silloin oikean näköinen. Oikein ihanaa ja teidän näköistä joulua kaikille. Kyllä.